Jees, se olisi sunnuntai. Sunnuntaipäivä tosissaan ja tällä lailla siinä olisi pari kappaletta rillimaggeroita, hapaan kaalia, mikro Auschwitzissä höyrytettyjä perunoita, ketsuppia ja sinaappia. Kyllä vain. Tässä tämmöinen pienoinen huikopalaa. Joo. Ja kelee tässä jahaboo ruokajuomaksi. Mutta tämän videon semmoinen pääpaino nyt on semmoisessa, ehdotuksia saa laittaa tulemaan. 1000 video lähestyy, hyvää vauhtia itse asiassa taitaa olla. No, mä sen poistin sen Starsilla taas videon, minkä tuossa uppailin. Ja näin päin pois. Ajattelin sen, se nyt ei silleen hirveän tärkeä video kumminkaan ollut, niin pokeria vaan. Ajattelin nimittäin sillä lailla, että tämä olisi niin kuin 999. video. Tämä ehdotuksia otetaan vastaan, eli 1000 video lähestyy. Ja laittakaa vaan tämän videon sitten kommentteihin ehdotuksia, että mikä se voisi olla sitten huomenna, 1000 video, näin viikon alkuun sitten maanantaille. Että mä poistin tosissaan sen Starsilla videon vekeiseltä kokonaan. Kyllä. Olisiko se vaikka joku testi jostain jutusta, TMS. Mä jo melkein arvaan, että yksi ehdotus liittyy varmasti niin jollain lailla naamaan. Mutta katsotaan nyt sitten kumminkin. Joo, ja olisin siellä... Mulla on paljon enemmänkin niitä videoita kuin 1000 videoa. Tai no tällä hetkellä 98 taitaa olla. Niin mutta mä poistin sieltä kaikki, missä oli vaan jotain kuulu taustalla musiikkia tai joku televisio-ohjelma tai tämmönen näkyy, että ei nyt vaan missään tapauksessa en rikonnut mitään yhteisön sääntöjä, enkä tekijänoikeuksijuttuja, enkä mitään muutakaan. Nimittäin se saattaa olla, että seuraavan kerran, jos YouTube joutuu... jostain asiasta niin kuin huomauttamaan. Mulla on, tai odottakaapas. Onkohan mulla yksi, vai kaksi on tainnut tulla niitä huomautusta. Et toinen oli niistä sitä jammujutusta, kun mainitsin, että jammu sitä on kuollut. Niin siitä tuli se yksi juttu. Ja mikähän se oli se toinen, en muista. Mutta nyt jos joku kolmas vielä tulee, niin se tuskin 2 viikkoa enää riittää, mitä tulee niitä banneja. Et ihan sen takia on poistanut ihan jokaisen semmoisen videon, missä vaan yhtään on semmoista, mikä niinku vois jollain lailla haitata. Niin siellä on nyt vaan se muutama video vaille 1000 tällä hetkellä. Onpa hyvä. Tämä hapaan kaali kanssa toimii ihan hyvästi. Mut joo, tosissaan ehdotuksia otetaan vastaan 1000 videon kunniaksi, minkä testin tai muun voisin tehdä. Täältä tähän 5 minuuttiin.